Hei, tervetuloa tälle solubiologian videolle, jossa ruvetaan nyt käymään läpi niitä biologisia makromolekyylejä, kun rasvathan me ollaan käsitelty jo. Rasvat pysyy toisiaan vasten sitä varten, koska ne on kaikki rasvaliukoisia. Ne ei muodosta mitään oikeita pysyvää rakennetta, mutta samassa läjässä ne pysyy. Meillä on kolme erilaista biologista makromolekyyliä. Meillä on sokereita, eli hiilihydraatteja. Meillä on valkuaisaineita, eli proteiineja. Ja sitten meillä on nukleiinihappoja, eli vaikkapa DNAta. Nämä kaikki kolme on oikein pitkiä molekyylejä, jolloin niiden tekeminen yksittäisenä molekyylinä olisi aika hankalaa. Mutta sen takia ne tehdään kaikki pienistä osista, joita liitetään yhteen. Meillä on olemassa monomeeri, siihen kun lisätään toinen, meillä onkin dimeeri, sitten meillä on kolmas, meillä on trimeeri, tetrameeri ja niin edelleen, kunnes me saadaan polymeeri tehtyä. Ja näissä kaikissa kolmessa makromolekyylissä tämä rakentaminen tapahtuu hyvin yksinkertaisella tavalla. Useimmiten se tapahtuu niin, että kun nämä monomeerit on vesiliukoisia, ja se vesiliukoisuus johtuu siitä, että niissä on alkoholiryhmiä, niin me voidaan alkoholiryhmä leikata sieltä pois, jolloin sieltä vapautuu vettä. Ja silloin me saadaan nämä yhdistymään. Sitten me voidaan leikata taas sieltä päästä alkoholiryhmä pois, jolloin me saadaan taas yhdistymään. Ja niin edelleen. Ja niin edelleen. Ja idea tässä on vielä se, että me voi olla myös entsyymi, joka lisää sinne alkoholia. Jolloin me saadaan alkoholiryhmä sinne liittymään ja me saadaan purettua tätä pienempiin osiin. Nämä kolme ryhmää, nämä liittymistavat on hieman erilaisia. Meillä on ensinnäkin sokerit, joista tämmöiset monomeerit, vaikkapa glukoosi, on kauhean yleinen. Siihen voi liittyä eri kohdista tämä seuraava yksinkertainen sokeri, jolloin me voidaan rakentaa tonne suuntaan, tai tonne suuntaan, tai tonne suuntaan, tai vielä tonnekin suuntaan sitä sokeriketjua. Ja se tekee tämän seitä, että meillä voikin olla sokereita, jotka muodostaa silloin tämmöisiä laajempia kolmiulotteisia rakenteita. Ja vieläpä niin, että sokereilla ne voi joskus haarottua, jolloin me saadaan hyvinkin monenlaista rakennetta. Ja jos tämmöinen on vaikka siellä solun pinnassa, niin tähän on helppo tunnistaa niin, että kukaan muu ei osaa tehdä tämmöistä avainta. Ja silloin me tunnistetaan vaikka omat solut toisista soluista. Toinen meidän polymeeriryhmä on nukleiinihapot. Nukleiinihapoista varmaan itselle tulee helposti mieleen ensimmäisenä DNA. Ja DNA on muodostaa semmoista rihmaa, jossa on kaksi äijettä. Mutta nukleiinihappoja on myös monia muitakin. Ja nukleiinihapoissa, vaikka jos me ajatellaan DNAta, niin tässä on helppo homma se, että meillä on vain neljä erilaista komponenttia. Ja ne muodostaa toisiinsa sidoksen, joka pääsee siellä pyörimään hyvinkin vapaasti. Ja nukleiinihapoissahan meillä tulee semmoinen, että siellä on sitten vaan tietty nukleiinihappo pystyy liittymään siihen vastinpariksi, jolloin me saadaan semmoista kaksoiskierrettä, koska siinä on nämä rihmat kiertyy toistensa lomaan. No kolmas tapa tehdä näitä biologisia polymeereja. Me tarvitaan siihen vähän enemmän erilaisia värejä. Proteiinit. Proteiineissa meillä on 20 erilaista aminohappoa. Ja ainoa ero, mikä niissä on, on se, että niissä on pikkasen erilaiset sivuketjut. Jotkut niistä aminohapoista on rasvaliukoisia, toiset on vesiliukoisia. Jotkut on oikein isoja ja joissain voi olla joku erikoinen ryhmä. Vaikkapa, että ne on happoja
taikka että ne on emäksisiä, taikka että niissä on joku vapaa rikki, joka sitoutuu toiseen rikkiin. Ja vielä yksi ero on, siellä on yksi kappale, joka aina tekee mutkan. Mutta 20 aminohapolla me saadaan tehtyä kaikki maailman proteiinit. Ja lisäksi tässä aminohapoissa on samalla lailla kuin siellä nukleinihapoissakin. Se on hyvin yksinkertainen, vaan tietyllä tapaa liittyy se seuraava aminohappo siihen ketjuun. Ja siinä on, tulee semmoinen, että se pystyy kääntymään, mutta se pystyy kääntymään vaan oikeastaan tietyt kulmat siinä. Eli ihan kaikki kulmat ei ole mahdollisia, mutta joustava, eikä mitään tavalla haarotu.